kaikki nyt keihään tietää. Keihäs joulaiseen oli jokaisella varaa. Kyllä Seppä, missä vaan pystytään se väsäämään ja näin se toimii. Sillä lailla. Lapikasta lattia on kerta kaikkiaan lapikasta lattia. Oi, siellä olisi vielä kaksi vielä jäljellä ja nyt on lämmiteltykin hyvin pohjille ja katsotaan kuinka käy. Annetaan taas tähän käsiä yhteen. Otetaanpa tästä taistelijasta nyt vähän kiinni ja kysellään, että miltä nyt tuntuu. Oikeastaan ihan hyvä. Aurinko paistaa ja lämmintä riittää. Joo. Parempaa. No niin, hieno. Otetaan raadot ylös. Sen jälkeen olisi esittelyvuorossa tällainen vähän suurempi vartinen kirves. Sellainen niin sanottu taistelukenttien lihamylly. Tanskalaiseksi kirveeksikin kutsuttu. Löytyykö esittelijä? Pitkään kirveestä vastaan. Jos ei, niin otetaanpa raatoja ylös.